Niin, no miten suomalaisilla on siellä mennyt tänään? No täältä on kaksi jakoista kerrottavaa. Liikkuvassa maalissa kävi siinä mielessä hyvin, että torstainahan siellä jo, sieltä juhlittiin 5 mitalia. Tänään on sitten saatu sen tiimoilta jatkoa, nimittäin poikien liikkuvan maalin sekajuoksuissa. Sami Heikkilä hienosti uusi viimevuotisen Euroopan mestaruutensa tuloksella 3.77, vaikka tässä harmitteleekin tuota viimeistä laukaustaan, joka oli 8, siitä huolimatta EM-kultaa. Tässä vielä tulokset. Sami Heikkilälle siis EM-kultaa 3.77, selkeä voittoinen Ukrainan Vladlen Onopkoa. Ja Venäjälle meni pronssimitali. Jani Suoranta 6. ja Heikki Lähdekorpi 9. Torstainahan Jani Suoranta otti hienosti pronssia. Ja miehissä saatiin sitten myöskin jatkoa. Eli Krister Holmberg oli mukana miesten sekajuoksujen hopeamitali uusinnassa. Hän meni uusintaan tuloksella 3.85. Sama tulos kuin Venäjän Dmitri Romanovilla. Uusinnassa sitten Holmberg oli venäläistä parempi. Ensimmäisessä laukaukseen 10, kuten myös venäläisellä. Toisessa sitten Holmbergille 10 ja Romanoville 9. Näin ollen Krister Holmberg juhli täällä EM-hopeaa. Tässä vielä tulokset. Voitto meni Ukrainan Vladislav Prianishnikoville 3 pistettä paremmalla tuloksella kuin sitten tuo Holmbergin tulos. Ja sitten aivan yhtä hyvin suomalaisittain ei mennyt kuitenkaan tuossa miesten ilmapistoolin peruskilpailussa. Mutta miten siinä kävi, niin lähdetään ottamaan selkoa. Mikko Hannula. Poikien maailmanmestari Teemu Tiainen vuosimallia 98 on yksi, jolta odotetaan olympiapaikkaa. Peruskilpailussa ilmapistoolissa avaussarjassa kuitenkin suuria vaikeuksia. 7 laukauksesta ainoastaan 1 10, 5 × 9 ja kerran 8. Ja nyt tämä 8. laukaus tuottaa 9, joten avaussarja kyllä syö jo miehen olympiamahdollisuuksia. Tiainen ampui sarjaansa lähes 1/2 tuntia ja päätyi lukemiin 90 ja toisenkin sarjan alussa on jo ainakin 1 9. Tässä on puolestaan Ylivieskan Henri Rutanen ensimmäisellä sarjalla 95, toisella 92. Nyt hän ampuu 3. sarjansa ja täräyttää siihen 10, mutta tässäkin sarjassa tuo maksimitulos pyörii tuolla 95 ja 92 välillä, joten häneltäkin olympiapaikka on karkaamassa. Henri Rutanen ampui 3. sarjansa 93, seuraavan eli 4. 96. Teemu Tiainenkin paransi 95 kakkossarjallaan. Ja tässä ampuu jo Lontooseen valittu Kai Jansson, joka tähtää viimeistä kertaa 4. sarjansa. Siitä tulee 9. Janssonilla on vielä finaalipaikka tähtäimessä, mutta tämä 4. sarja on ollut hankala. Hän saa vain 95 pistettä. Ensimmäinen toi 97, toinen 97 ja kolmaskin 95, joten Janssonilla on todella tiukkaa ajatellen finaalia. Kai Jansson, 5. sarja, viimeinen laukaus tähän mennessä, 87 pinnaa. Hän on vielä siinä finaalipaikan kynnyksellä ja 10 tulee, 97 pistettä tähän 5. sarjaan. Rutanen ampui 4. ja 5. 96 ja Teemu Tiainen myöskin 3. 95 pinnaa. Kai Jansson ampuu viimeiseen eli 6. sarjansa 93 pinnaa. Hänen kokonaistuloksensa on tänään 574. Tässä juteltavaa vielä pistoolivalmentaja Matias Haanin kanssa, mutta loppukilpailupaikka jää Janssonilta haaveeksi. Teemu Tiaisen päivä parani loppua kohden. 4. sarja toi 95 pinnaa, 5. 97 ja 6. 94. Kokonaistuloksellaan 566. Tiainen jää kuitenkin kauaksi olympiapaikasta. Henri Rutanen puolestaan ampui 5. 96 ja 95 sitten viimeiseen. Hänen kokonaistuloksensa on pinnan parempi kuin Tiaisella 567. Ja tuloksellisesti tämä tietää sitä, että Kai Jansson oli 28., Henri Rutanen 56. ja Teemu Tiainen 59. Mutta nyt lähdemme sitten seuraamaan 8 parhaan finaalia.
Tästä siis alkaa aivan hetken kuluttua miesten ilmapistoolin Euroopan mestaruusfinaali, joka harmillisesti kuitenkin käydään ilman suomalaista Kai Janssonia. Kai Jansson 28. tänään peruskilpailun jälkeen. Mitäs siitä jäi käteen? Joo, alku oli ihan mukava ammuntaa ja lähti sujumaan ihan mukavasti, mutta sitten vaan ehkä pienoinen jännitys kumminkin siitä matkan varrella aiheutti sit sen, että yritti tehdä liian tarkkaa työtä ja sitten rupesi vähän kiertämään kymppiä ja tuli hyviä ysejä, mutta kympit on kumminkin ne, mitkä ratkaisee näissä kisoissa ja se sitten vei tulosta alas kyllä, mutta oli kokonaisuus, oli mukava kilpailu, tuli tehty niitä asioita, mitä on tuossa leirillä tehty ja opittu ja niistä jää hyvä maku, mutta tietenkin tuolla finaalissa nyt pitäisi olla seisomassa sitten muiden kanssakilpailijoiden kanssa. Niin, sinulla kuitenkin on se olympiapaikka jo saavutettuna ja nimettykin, olet jo joukkueeseen eli Lontooseen menossa. No mitäs tästä sitten jäi sellaista oppia, mikä siellä oli sellaista hyvää? No, tässä oli oikeastaan se hyvä, että me pystyin tekemään siellä kilpailun sisällä tavallaan niitä asioita, mitkä on mulle ollut semmoisia tärkeitä ja mitä mun pitää niin kuin oppia vielä tekemään vielä paremmin. Ja niitä me pystyttiin tekemään nyt tuolla ja niiden harjoittelu tulee jatkumaan tässä nyt intensiivisesti sitten niin kuin eteenpäin ja niitä työstetään nyt. Ja tämä oli tämmöinen etappi matkalla sinne. Ja tässä oli hyviä asioita, mutta osa toimi ja osa ei toimi, no niihin haetaan nyt sitten vähän, muutetaan jotain pieniä asioita, että saataisiin kokonaisuus pelaamaan. Että. Me valmistaudumme tässä nyt tähän sitä 8 parhaan finaaliin. Siellä on mukana 2 sellaista, jotka nyt lunastivat olympiapaikan, eli Turkin Ismail Keles ja Valko-Venäjän Vladislav Kotsarenko. Mitäs sanot heidän mahdollisuuksista ja minkälaista finaalia ylipäänsä uumoilet? Joo, kyllä mä uskon, että kyllä ne on kovia poikia, että kyllä ne tulee ampua hyvin ja kokonaisuudessaan tietysti vanhoja tekijöitä koko finaalikaarti on, että tuttuja kasvoja kyllä sinänsä. Niin, tässä on 8 miestä, jotka Lontooseen lähtevät sinun kanssasi kilpailemaan. Mihin sä aiot kiinnittää huomiota finaalissa? No, finaali on sinänsä oma kilpailu, että siellä oikeastaan alkaa uusi kilpailu ja kenellä sitten kantti on sillä hetkellä kovinta ja saa pidettyä ajatuksensa kasassa, niin se sitten oikeastaan ratkaisee, että se voi kuka tahansa poista sitten viedä käytännössä. Erot on nyt kumminkin kohtuullisen pieni. Teitä kun seuraili peruskilpailussa, niin sinun tekemistä, kun sit varsinkin Teemu Tiaisen, joka joutui siinä ensimmäisessä sarjassa aika paljon jo pitämään taukoakin, niin saatko sanoa, että oliko teillä joku yhteinen tekijä? Jännittikö teitä vähän nämä kotikisat vai mikä se voisi olla se tekijä? No joo, en tiedä yhteisestä tekijästä, että olisiko semmoista, mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä tietysti kotikisat, mäkin pystyn ampumaan, että ei ollut semmoisia paineita, mutta kyllä se kumminkin halu pärjätä ja tehdä sen asian niin hyvin kuin osaa ja pärjätä kilpailussa, niin kyllä se aiheuttaa oman kutinsa. Ja tietysti kotikisat ne on aina vähän omaa lisänsä tuo siihen. Kiitos Kai Janssson ja onnea matkaan Lontooseen. Me lähdemme tästä seuraamaan finaalia selostamossa Mikko Hanula ja Pirjo Peltola. 8 kovaa kilpailijaa ilmapistoolin loppukilpailussa, 2 Venäjältä, 2 kilpailijaa tulee Turkista, sitten espanjalainen, armeenialainen, serbialainen ja valko-venäläinen. He ratkaisevat täällä Vierumäellä ilmapistoolin Euroopan mestaruuskilpailujen 10 metrin miesten loppukilpailun finaalit. Peruskilpailussa suomalaista Kai Jansson siis siellä 28 ja muista Teemu Tiaisen sijoitus oli 59 ja hänen yläpuolellaan Henri Rotanen Ylivieskasta sijoittui siellä 56. Ja nuo olympiapaikat, jotka olivat jaossa, ne ovat ratkenneet jo ennen finaalia, koska loppukilpailussa on 2 miestä. Tässä luettelossa sieltä 5 starttaava Ismail Keles, jolla vielä ei ollut Turkille tätä olympiapaikkaa. Hän on sen hankkinut ja samoin Vladislav Kotsarenko Valko-Venäjältä on ampunut Lontoon kisalipun maaleen ja varmastikin todennäköisesti myös itselleen. Lisäksi peruskilpailu 15 Italian Luca Tesconi saa Lontoon paikan ja samoin Patrick Schäuber Sveitsistä, joka oli 17. 10 laukausta finaalissa, napakympin halkaisija on 11,5 milliä
Ja siinä on haastetta kerrassaan näille miehille, joiden joukossa, niin kuin Kai Jansson totesi, on kovia tuttuja ampumaurheilun huippuja. Mutta ehkä tuo Ismail Keles, 23-vuotias turkkilainen, on sillä tavalla yllättäjä, että hän on tehnyt tuossa peruskilpailussa elämänsä sarjan. Ja riittääkö sitten turkkilaisella nuorella miehellä kokeneempien seurassa vielä motivaatiota ja panosta ja latausta ajatellen näitä mitalipaikkoja? Se on toinen juttu. Ja toisaalta Vladislav Kocherenkokaan ei ole vielä juniorikisojen jälkeen kansainvälisesti hirveästi menestynyt 8. starttaava valkovenäläinen, joten näillä kahdella saattaa jossain määrin olla takki vähän tyhjänä, kun se olympiapaikka kuitenkin täältä Vierumäeltä tuli. Mutta kärjessä kovia venäläisiä ja tiukkaa taistelua Pirjo Peltolan kanssa jälleen odotamme. Turkin Kelesin olympiapaikka on yllätys, samoin on Turkin joukkue hopea. Turkkilaisilla on ollut toki hyviä 25 metrin matkan pistooliampujia, isoja vakiopistooli, mutta kyllä tämä Turkin joukkueelta on kova suoritus, hatunnoston arvoinen ilman muuta. Ja jotakin kertoo sitten Valko-Venäjän tasosta se, että jo heille paikan ampunut Konstantin Lukasik ei ole edes täällä kisoissa. Ja itse asiassa kaikki valkovenäläiset olisivat täältä paikan saaneet, mutta kun vain yhdellä oli siihen mahdollisuus, niin se meni nyt sitten Kocherenkolle. Niin, eli Kocherenko on peruskilpailun jälkeen siellä 8 ja Juri Dauhapolau oli siellä 12 ja Vitali Kutsi siellä 13 valkovenäläisistä, mutta he eivät kumpikaan enää paikkaan saaneet, koska maalla on kahden kiintiö. Vladimir Isakov vasemmalla, kaksi venäläistä kärjessä Isakoville, 10,2 ja 9,9 ainoastaan Leonid Jekimoville, joten tilanne kärjessä se tiukkenee entisestään. Jekimovilla on peruskilpailun jälkeen 586 pinnaa ja Isakov on yhden perässä. Ja tässä nämä venäläiset vielä lähikuvissa. Kärkikaksikko oli sijoilla 5 ja 6 viime vuoden EM-kisoissa. Eli niin kuin Kai Jansson totesi, niin tämä finaalin ampuminenkin on heille tuttua puuhaa. Mutta mielenkiintoinen taistelu tulee. Sitten seuraavaksi Yusuf Dikec, turkkilaisista parempi, jolla oli jo paikka 10,5 finaalin alkuun. Pablo Carrera, espanjalainen, 9,9. Ja sitten tämä nuorempi turkkilainen Ismail Keles, 9,8, joten pientä osviittaa siitä, että lataus ehkä on jo vähän karkaamassa. On nähtävissä Norair Bakhtamyan on seuraavaksi esittelyssä. Hän on armeenialainen ja ampuu 10,1. Ja sitten puolestaan Serbian Andrija Zlatic täräyttää 10,6 ja Kocherenko vielä tuon porukan päätteeksi 9,8. Leonard Jekimov johtaa edelleen kilpailua, ammuttuaan siis niukasti kympin viereen 9,9, mutta ero maanmies Vladimir Isakoviin on kutistunut nyt 0,7 pisteeseen, kun yhden pinnan erolla lähdettiin liikkeelle. Serbian Zlatic oli viime vuonna hopealla tässä vastaavassa kilpailussa ja jotenkin uskoisin, että hänellä on erityisen kova mitalin nälkä nyt. Tässä kuvissa Turkin Dikec oikealla, peruskilpailun kolmonen, ja Espanjan Carrera vasemmalla 60 laukauksen jälkeen siellä 4. Espanjalainen ampuu jo 10,3. Ja Dikec hienosti 10,7 pinnaa. Stop. Nämä miehet ovat aatelia tällä toisella kierroksella, sillä kärjessä venäläisillä on kova jäsenten välinen taistelu. Ekimovhan on voittanut Winterthurissa 2008 tämän matkan takalajin Euroopan mestaruuden ja samoin Ranskassa vuotta aikaisemmin, hakee kolmatta kultaansa ja nyt vain 9,6. Sitten Isakov 9,5, joten kärjessä alkavat erot pienentyä, sillä takaa tulevat jo äsken kuvissa nähdyt Dikec 10,7. Hän nousee nyt Ekimovin kantaan ohi Isakovin kilpailussa kakkoseksi. Pablo Carrera Espanjasta 10,3 ja on tukevasti neljäntenä ja ihan siinä edellä menevien tuntumassa. Ismail Kelesille jälleen alle 10, niin kuin vähän ounasteltiin etukäteen, nyt 9,8. Bakhtamyan samoin 9,8. Zlatic 9,6. Ja sitten takaa vielä
Kocharenko ampuu 10,5, joten hän aloittaa ne kirjansa tuolta kahdeksannelta sieltä tämän laukauksen myötä. Tämä kilpailu oli varmasti ranskalaisille jonkinmoinen pettymys. Jäivät kauas joukkueen mitallista ja viime vuoden mestari Frank Dumoulin on siellä 19. Kilpailu meni muuten loistavasti, mutta jostain syystä hän kompastui toiseen sarjansa, joka antoi vain 90 pistettä. 38-vuotias ranskalainen muistetaan Sydneyn tämän lajin olympiavoittajana, mutta tänään hän siis vasta 19. Ja toinen kova ranskalainen Walter Lapeyre oli puolestaan 20. Hänelläkin on hyviä saavutuksia urallaan jo vuosien takaa, mutta finaalipaikat jäivät haaveeksi, löivät kuitenkin Suomen Janssonin. Nyt Bakhtamyan vasemmalla, armeenialainen ja Keles Turkista oikealla. Hän pääsee ensimmäistä kertaa finaalissa 10 pisteeseen, hipoo sitä 10 reunaa ja Bakhtamyan jää lukemiin 9,3. Yhtä laukausta vielä odotetaan Vierumäellä. Täällä finaaliareenalla Slatichin laukausta ja se kun on saatu, niin sitten päästään kurkistamaan koko porukan tulosta. 8 kilpailijaa siis taistelemassa ilmapistoolin Euroopan mestaruudesta. Leonid Ekimov 3. kultaansa tässä lajissa Euroopan mestaruustasolla jahtava venäläinen ampuu 10,5 ja vankistaa johtoaan. Isakov vain 9,8. Joten hän jää lisää maanmiehestään. Dikeç Turkista 9,9, mutta pystyy kuitenkin vastaamaan Isakoville ja pitää kakkospaikan. Ja venäläisenä toisen venäläisen takanaan Pablo Carrera Espanjasta 9,6 on kilpailussa neljäntenä. Keles nyt nähdysti siis 10,0 on kilpailussa viidentenä. Bakhtamyan 9,3 ainoastaan niin kuin nähtiin ja hän on tällä hetkellä seitsemäntenä. Andrija Slatic 10,2 on kuudentena ja Kocharenko on ampunut 9,3 ja edelleen kahdeksantena kolmen laukauksen jälkeen. Kärjessä Dikeç on noussut siis kakkospaikalle Ekimovin perään, on 0,9 perässä ja hänestä Isakov on jäänyt 0,6 pinnaa. Pablo Carreralla hyvä tuntuma vielä mitalitaisteluun, jäätyä vain 0,7 kolmannesta sijasta. Keles on jo kauempana viidentenä, eroa 2,2 hänen ja espanjalaisen välillä. Parhaimmillaan miehet ampuvat tätä finaalisarjaa päälle 100 pinnan. 101-102 pistettä on jo todella hyvä, eikä tuommoinen 99-98kaan mikään katastrofi ole. Nyt Kocharenko, 27-vuotias, kova Valko-Venäjän joukkueen päivän paras, ampuu vasemmalla 10,3. Ja Andrija Slatic, joka nähtiin Lahdessa jo maailmanmestaruuskilpailussa 2002, otti silloin hopeaa ilmapistoolilla, ampuu nyt 10,3. Olympiapaikkansa Slatic varmisti Münchenissä MM-hopeansa myötä 2 vuotta sitten. Slatic on myöskin voittanut Euroopan mestaruuden Prahassa tässä lajissa 3 vuotta sitten ja vapaapistoolilla irtosi EM-kultaa Belgradin kisoista viime syksyltä. Kärjessä Ekimo vain 9,7. Hän antaa haastajilleen mahdollisuudet ja Isakko vastaa haasteeseen. Nousee 0,5 pinnan päähän jaetulle kakkospaikalle maanmiehensä kantaan. Dikeç puolestaan ampuu 10,1 ja pitää tuon kakkossiansa, mutta saa Isakovin seuraksi ja vain 0,5 pinnaa on eroa kärkeen. Carrera edelleen neljäntenä ammutuaan 10,5 ja hänellä matkaa 0,9 hopea paikalle. Keles puolestaan ampuu 9,3, joten hänellä hieman paukut ovat ehkä kadoksissa. Bakhtamyan 10,2 on seitsemäntenä toisen turkkilaisen perässä.
Zlatic puolestaan 10,3 ja kilpailussa viidentenä ja Kocharenka 10,3 edelleen sijalla 8. Hänhän lähti tähän finaaliin lukemista 5-7-9 eli 2 pinnaa 7. sijasta. 5-7-9 tänään finaalin raja, kun sitten HAOK:sta Olemchuk ja kumppanit jäivät 5-7-8 noista jo olympiapaikkansa varmistaneista. Vuosi sitten EM:ssä taso oli kovempi, finaaliraja 5-8-2 ja kärkituloskin 5-8-9. Kyllä tämä olympiapaikka-asia tässä varmasti mietitytti ja ylimääräisiä kierroksia sai koneessa aikaan. Isakov oikealla, Diköc vasemmalla, molemmilla 625,2 pinnaa nyt kun lauotaan seuraavia osumia. Ja heillä matkaa 0,5 pinnaa kärkipaikkaan Ekimoviin. 10,1 Isakoville ja 10,6 Diköcille. Hän ottaa 0,5 pinnan eron venäläiseen. Onnistuu mainiosti tässä laukauksessaan. Ja Ekimovin tulosta tässä odotellaan. Nyt saattaa kärjessä olla jopa vaihdon paikka Ekimovin kaksinkertaisen mestarin osalta. Paineet ovat tietysti kovat. Venäjä haluaa vielä tästäkin lajista kultaa, jopa kaksoisvoiton. Kaikki ovat ampuneet. Katsotaan tulokset. Ekimov on päänsä painanut ja yleisö osittain näkee jo täällä areenassa nuo tulokset. Ekimovin lukema vain 9,8. Hän taipuu kakkospaikalle. Isakov ampuu 10,1 ja on maanmiehestään vain 0,2 perässä. Ja Diköcin 10,6 nostaa nyt turkkilaisen kärkeen. Hän lähti loppukilpailuun kolmannelta paikalta. Sitten Carrera tasan 10, hipaisee 10 ja on yhä neljäntenä. Keles samaiset lukemat 10,0 putoaa nyt kuudenneksi. Paktamianna puolestaan ampuu 9,3 tässä viidennellä laukauksella. Ja kun Andreas Latic pamauttaa 10,4, niin hän on viidentenä, Keles kuudentena ja Paktamian seitsemäntenä. Ja Vladislav Kosarenka, jolla myöskin hieman ehkä Kelesin tapaan nuo lataukset ovat jo kadonneet tänään tulleen olympiapaikan myötä. Hän ampuu 9,6 ja on kahdeksantena. With a difference of 0.2 Isakov. Venäjän mies- ja naisjuniorit toki kilpailivat hyvin, mutta eivät osoittaneet sellaista ylivoimaa kuin joskus aikaisempina vuosina. Ja kyllä siellä Venäjän valmentajat ovat vähän tilanteesta huolissaan, niin kuin meilläkin, että nuorison liikunnalliset harrastukset ovat vähenemään päin. Ja sitten he puhuvat niistä vanhoista hyvistä ajoista, eivät toki haikaile entisen yhteiskuntajärjestelmän perään, mutta toteavat, että silloin huippu-urheilulla meni hyvin. Ja nyt on sitten rahoituksen kanssa paljon aneltavaa. Diköc kärjessä. Turkkilainen noussut paalupaikalle, mutta vain 30 on perässä. Ekimov, joka ampuu kuvassa oikealla. 10,1, 9,8 eroa tulee lisää. 30 verran turkkilaisen eduksi tuolla kärkipaikoilla. Isakov tähtää pitkään. Käyttää lähestulkoon tuon koko 75 sekunnin ajan, laskee vielä aseensa ja on ainoa, joka ei ole kuudetta kertaa vielä ampunut. Venäläinen nostaa kohta aseensa uudestaan. 42-vuotias Vladimir Isakov ampuu sen 10,0 ihan kelpo suoritus kyllä, ja kun Diköcillä on 10,1, niin suuria eroja ei tule. Ekimov jää siihen 9,8. Tilanne kärjessä on edelleen tiukka ja tasainen Ekimovilla. Siis tässä nyt 10,0 Isakoville, 9,8 ja Isakoville 10,0. Ja Diköcille tulevat pisteet 10,1, niin kuin nähtiin. Hän on edelleen kärjessä, Isakov toisena 0,6 perässä ja Ekimov jakaa tuon kakkospaikan maamiehensä kanssa. Carreralle 10,7. Hän on venäläiskaksikosta vain 0,3 pinnaa perässä ja neljäntenä.
Kelesille. Tähän seuraavaksi 9,5. Hän on kuudentena. Bakhtamyan ampuu 10,2 on seitsemäntenä. Ja sitten Zlatic 9,3 on viidentenä. Ja Kocharenka Valko-Venäjältä 10,0 ja kahdeksantena. Ja Turkin Dike ampuu parhaiten tätä finaalisarjaa tähän mennessä ja Espanjan Carrera B saa hyvin ja on nousemassa mitallikamppailuun. Venäjähän vei tuon joukkuekilpailun kolmen miehen yhteistuloksella 1746, Turkki oli kakkonen 1741 ja Valko-Venäjä kolmas 1735, Suomen sijoitus 14 pistein 1707 ja ryhmässä siis Jansson siellä 28, Rutanen 56 ja Tiainen 59, kun yhteensä peruskilpailussa nähtiin Vieromäki-areenassa 79 kilpailijaa. Digec ampuu hetkisen kuluttua Isakoville vain 9,4. Nyt on turkkilaisella mahdollisuus repiä eroa lisää ja pinnan verran tulee. Hän ampuu 10,4. Henki on päällä nyt turkkilaisella. Stop. Aikamoinen paukkuhan se tietysti Venäjälle on, jos turkkilainen ohittaa lopputuloksissa, mutta monenlaiset asiat ovat vielä mahdollisia ja nyt katsotaan tulokset seitsemänneltä finaalikierrokselta. Leonid Ekimov 10,5. Hän kohentaa tilannettaan ja on tällä kierroksella kaikista ampujista paras. Isakko vain 9,4. Putoaa nyt neljänneksi pois mitalipaikoilta. Digec Turkista 10,4. Vain yhden kymmenyksen verran joutuu taipumaan Ekimoville. Carrera ampuu niin ikään 10,4 ja ohittaa Isakovin nyt 0,7 pisteen turvin. Kelees 9,3 on kuudentena. Bakhtamyan 9,7 ja kilpailussa seitsemäntenä. Andreas Zlatic 9,9. Ja hän on viidentenä ja Kocharenka tuossa aika tasaista sarjaa kympin molemmin puolen jatkaneena ampuu nyt 9,9 ja on kahdeksantena. Kolme laukausta finaalissa jäljellä. Third with a difference of 0.4 Carrera. Fourth with a difference of 0.7 Isakov. Kisojen mitalitilastossa Venäjä on ollut ykköspaikalla ennen tätä päivää, mutta koska Suomi on saanut Sami Heikkilän voimin jo toisen kultamitalin, niin kultamitalien ratkaistessa Suomi on tällä hetkellä täällä hyvän riistamaalimenestyksensä ansiosta näiden kisojen mitalitilaston ykkönen, mutta tämä kilpailu saattaa sitä tilastoa sitten muuttaa jälleen toisen näköisesti. Mitalien kokonaismäärässä toki Venäjä on Suomea selvästi parempi, mutta kyllä Suomellakin jo 7 mitalia on ja naisten liikkuvan maalin joukkuekilpailusta olisi voinut tulla vielä yksi lisää, mutta siellä maita oli niin vähän, että kolmossijasta pronssia ei Suomelle jaettu. Digec, Ekimov, vastakkain. Puolipinnaa eroa näiden miesten välillä. Ennen kahdeksatta laukausta Ekimov jää alle kymppiin ja Digec pamauttaa 10,2, joten turkkilainen on tekemässä jälleen pientä eroa lisää vastustajansa nähden. Tässä vielä Carreran 10,3. Hän on kilpailussa noussut kovasti. Carrera aloitti neljänneltä paikalta ja on nyt tiukasti kiinni jopa Euroopan mestaruustaistelussa vielä. Ekimovin lukemat 9,6. Isakov 10,4. Taistelee hänkin vielä mitalipaikasta, vaikka on neljäntenä. Ekimov kolmantena ja venäläiset kärkikaksikon takana, joista parhaana Turkin Digec, hän on ampunut 10,2 ja johtaa lukemin 666,5. Pablo Carrera nousee toiseksi ammuttuaan 10,3 ja on 0,8 turkkilaisesta perässä. Ismail Kelees, nuorempi turkkilainen, ampuu 10,5. Paineet ovat karanneet ja sihti löytynyt. Hän on kuudentena. Bakhtamyan 9,5. Armeenialainen edelleen sijalla 7 ja sitten Zlatic puolestaan 10,6 ja yhä kilpailussa viidentenä, mutta hänellä eroa kärkinelikkoon on kuitenkin 3,2 pinnaa ja Kocharenkalle 10,2.
Pari laukausta vielä jäljellä. Diketsin johto 0,8. Pablo Carrera Espanjasta noussut toiseksi ohi venäläisten 0,8 päähän turkkilaisesta. Ekimov kolmantena espanjalaisen takana 0,3. Ja Isakov on jäänyt puolestaan maanmiehestään niin ikään 0,3. Kaiken järjen mukaan nämä neljä ratkaisevat mitalien kohtalon. Siltä näyttää, ja etukäteen ajatellenhan kyllä venäläisten piti ainakin kaksi mitalia kotimaahansa viedä, mutta tässä se taas nähtiin, finaalin yllätyksellisyys. Kaksi laukausta jäljellä. Pablo Carrera, espanjalainen vastaan turkin Diketsch, ja näiden miesten välillä eroa on 0,8 turkkilaisen hyväksi. Nyt 10,6. Espanjalainen laittaa paineet turkkilaisen suuntaan. Ja 10,2, joten tilanne kiristyy vain 0,4 eroiseksi ennen viimeistä laukausta, ainakin tämän kaksikon välillä. Stop. Ekimoville 9,7, eli venäläinen taantuu jälleen noihin kahteen nähden. Kolmas Euroopan mestaruus on kova pala otettavaksi. Kaksi kertaa on tämä mies tässä lajissa aikaisempina vuosina juhlinut, mutta nyt finaalisarjassa on liian monta yhdeksäisellä alkavaa, vain 20 alkavaa suoritusta Isakovillekin, vain 9,5, joten venäläiset antavat kyllä nyt ennen viimeistä laukausta Diketsille ja Carreralle kaikki menestyksen avaimet. Diketsille 10,2 ja Carrera puolestaan ampui niin kuin nähtiin tuon 10,6, joten nämä kaksi ovat karussa. Ismail Keles vain 8,2. Olympiapaikka on nuorelle turkkilaiselle tänään se päivän kovin juttu. Bakhtamyan ampuu 10,3 ja nousee nyt ohi Kelesin kuudenneksi ja pudottaa turkkilaisen seitsemänneksi. Slatic puolestaan saa 10,1 ja Jiva on edelleen vankasti viidentenä. Ja Kocharenkalle 9,3. Hän on yhä kahdeksantena tässä finaaliporukassa. Eli Diketsillä 0,4 etua ennen viimeistä laukausta Espanjan Carreraan nähden. Ja näiden takana Ekimov, kaksinkertainen aiempi mestari, on 1,2 pinnan päässä. Isakov puolestaan on jäänyt maanmiehestään 0,5. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jos Diketsch tai Carrera ampuvat tuohon kympin pintaan, jompikumpi onnistuessaan heistä on Euroopan mestari. Täytyy tulla kahden miehen romahdus, että venäläinen nousisi tässä vielä kultamitalistiksi. Ja nyt ratkeaa. Carreralla kiinni otettavaa 0,4 pistettä. 10,8. Mestaruutta tarjotaan. Diketsch tähtää vielä viimeiseen 10. laukaukseensa. Ja tästä se on kiinni, mihin hän pääsee. 9,0. Carrera nousee nelospaikalta voittoon. Diketsch täräytti lähestulkoon napakympin ja laittoi oikeastaan siinä turkkilaisen mahdottoman tehtävän eteen. Olisi pitänyt ampua likipitäen samanlainen. Carrera on Euroopan mestari. Diketsch ampuu vain 9,0, mutta pitää kuitenkin venäläiset takanaan, koska Ekimoville 9,4 ja Isakoville samanlaisen lukema. Slaticille 10,8, Bakhtamyan 10,2, Keles 9,6 ja Kocharenka 9,8. Näin on kilpailu ratkennut. Pablo Carrera, espanjalainen, olympiapaikkansa jo aikaisemmin varmistanut ilmapistooliampuja, nousee nelossijalta tämänpäiväisen kilpailun voittajaksi. 5,8,4 lukemista ponnistaa peruskilpailusta eteenpäin kahden pinnan päässä kärkipaikasta ja voittaa Euroopan mestaruuden selvin lukemin 687,1. Hän on maailmankapissa aikaisemmin hankkinut menestystä ja EM-kisoissa puolestaan ollut myöskin kuudes vapaapistoolilla 2009 ja ampui Kai Janssonin tapaan olympiapaikkansa Fort Beijingissä. Kuten Janssonkin, suomalainen siis 2001, mutta nyt 25-vuotias espanjalainen tekee elämänsä kilpailun ja ottaa EM-kultaa. Ja Carreran finaalisarja 103,1 on todella kova. Siinä on kivääriampujillakin tekemistä.
ja suuret erot tässä finaalisarjassa vielä repsahtivat. Tulokset hävisivät monitorista, mutta 96 pistettä oli siellä heikoimmalla. Ja kyllä tässä nyt oli nähtävissä varmasti juuri sitä, että olympiapaikka kun ratkaisi, niin ei ihan puhtia riittänyt finaaliin. Mutta Carreralla voiton nälkää riitti ja kyllähän komeasti tästä selviytyi. Turkkilainen Yusuf Dikec, tai Dikec, kuin täällä salissa lausutaan, on jo 39-vuotias mies, on täyttänyt uuden vuoden päivänä mainitun vuosimäärän. Hänelläkin Münchenistä MM-kisoista oli jo olympiapaikka. Hän on ollut viides silloin ilmapistoolissa 2010, ja maailmankapissa Münchenissä hän ampui hienosti myöskin 687,3 pistettä viime vuonna, mutta kyllä näille molemmille sekä Euroopan mestari Pablo Carreralle 687,1 että Yusuf Dikecille turkkilaiselle 685,7. Tämänpäiväinen kilpailu on ehdottomasti uran paras ja kovin saavutus, joten monemmille menestys maistuu. Eroa heidän välilleen jää 1,4 pistettä espanjalaisen eduksi. Ja Venäjälle vain yksi mitali, vaikka miehet lähtivät kaksoisjohdossa tähän loppukilpailuun. Leonid Ekimov, kaksinkertainen mestari aikaisemmilta vuosilta, on kolmas, häviää 1,2 pistettä Dikecille ja lyö maanmiehensä puolella pisteellä, kun Vladimir Isakov on neljäs lukemin 684,0. Slatic Serbiasta viides, Bakhtamyan Armeniasta kuudes ja Ismail Keles, olympiapaikkansa täällä saavuttanut mies, on pudonnut sitten sijalle 7, kun lähti finaaliin viitos paikalta, ja toinen lippunsa varmistanut Kozarenka Valko-Venäjältä jää sijalle 8 myös loppuun asti, joten ehkä se lataus, niin kuin monen kertaan on todettu heidän kohdaltaan, valuu jo tuonne peruskilpailun hyviin suorituksiin. Ja mainittakoon vielä, että Islannin Asgeir Sigurgeirsson oli tehdä maansa ampumaurheiluhistoriaa ja oli ensimmäinen, joka jäi nyt sitten olympiapaikasta paitsi, että siellä kyllä Pohjoismaiden kanssa kovasti tätä jännitettiin ja harmiteltiin, kun näin kävi. Myöskin Norjan Paul Hempre jossakin vaiheessa paikkaa kärkkyi, mutta viimeinen sarja 93 hänet sitten pudotti sijalle 26. Että vaikka nämä finaalit kovasti ovat jännittäviä, niin kyllä peruskilpailussakin dramatiikkaa ja mielenkiintoa riitti. Eli sijoilta 5, 8, 15 ja 17 lohkesivat nuo vielä kerrottuna nuo olympiapaikat Lontooseen peruskilpailusta. Kaksi miestä nähtiin loppukilpailussa ja kaksi sitten finaalin ulkopuolella. Ja tänään jännitettä vähän riittää, koska samalla tavalla neljä paikkaa on jaossa naisten ilmakiväärissä, jonka peruskilpailu on jo käynnissä täällä Vierumäellä. Ja peruskilpailun ja finaalin tunnelmiinhan palataan myöhemmin. Ja kun Venäjä ei tätä lajia voittanut, niin ainakin hetken aikaa Suomi on mitalitilaston kärjessä hyvän liikkuvan maalin menestyksensä myötä täällä Vierumäellä, kun Sami Heikkilä otti sen toisen kultansa ja Krister Holmberg hopeansa. Mutta siirretään tästä jälkipelitunnelmiin studion puolelle. Näin siis päättyi miesten ilmapistolifinaali Espanjan Pablo Carreran voiton juhliin, ja me juhlimme sitten täällä studiossa puolestaan liikkuvan maalin sekajuoksujen EM-hopeamiestä Krister Holmbergia. Mikko Hanula tuosta totesi, että kiitos riistamaalijoukkueen, niin Suomi on siellä mitalitilaston kärjessä. Mutta sinua varmaan nyt eniten lämmittää tuo hopeamitali, miltä se tuntuisi saavuttaa. Kyllä se on aina mukava saavuttaa mitalia, ja se oli tiukka taisto ja joututtiin shoot-offiin ja pärjäsin siinä, niin ihan mukava. Torstaina jäit harmillisesti neljänneksi, niin oliko vähän sellainen revanssihenki tänään päällä? No ei voi sanoa revanssihenki, se on aina oma kisansa ja siinä voi käydä miten vaan, ja tänäänkin nähtiin, että yksi pinnan lisää peruskilpailussa, niin ei olisi tarvinnut uusia, ja yksi pinnan vähemmän peruskilpailussa, niin ei olisi päässyt uusimaan, että se on, tämä on pienistä kiinni. Hopeamitalista uusit Venäjän Dmitri Romanovin kanssa. Minkälainen paikka se uusinta on ampujalle? Onko siinä lisää vielä vähän enemmän jännitystä kuin varsinaisessa peruskilpailussa? No onhan siinä aina, että se on raakka peli, kun on kahdesta paukusta niin kuin ohi, tai ammutaan kaksi paukkuja ja sillä yhteistuloksella sitten ratkaistaan se, että kumpi on parempi, niin onhan se vähän jännittävämpi aina se uusinta. Mutta nyt klaarasi hyvin ja
tällä kertaa näin. Minkälaisia suunnitelmia tästä jatketaan? Lähdetäänkö MM-kisoista hakemaan lisää mitaleja? No ei kai siinä voi muuta lähteä hakemaan kuin mitaleita, mutta nöyränä pitää aina mennä joka kisaan ja katsoa, että se on, kaikki on aina mahdollista. Riistamaalijoukkue on todellakin vastannut näistä mitalleista ja liikkuva maali on kuitenkin ollut olympialaji. Itsekin olet ollut Atlantassa olympiakisoissa mukana ja kuudentena, niin minkälainen harmitus se on sinulle, että laji putosi olympiaohjelmasta? No on se lajille aika kova isku. Kansainvälisestikin niin näkyy se, että ei ole enää olympialajina. Ja täällä kansallisestikin niin se oli pikkasen taantumassa, mutta nyt mun mielestä me ollaan vähän taas saatu liikkeelle enemmän nuoria ja näin, että se on vähän nousussa ja kovasti yritetään, ettei se lamaantuisi kokonaan tämä laji. Että se on aina vähän vaikeampaa, kuin ei ole olympialaji. Lähdetään sitten katsomaan sen yhden nuoren menestyjän haastattelu, eli todella pojissa puolestaan sitten Sami Heikkilä juhli täällä jo toista Euroopan mestaruutta ja tässä Sami mietteet kisan jälkeen. Sami Heikkilä, onnittelut, toinen Euroopan mestaruus jo. Miltä tämänkertainen Euroopan mestaruus maistuu? Kiitos paljon, siis aivan kauhean hyvälle. Mitä tässä voi kuvailla? Työvoitto. Oliko se työvoitto? Oli, kyllä. Joutui niin paljon pähkäilemään kaikkea omassa päässään ja pitää ajatuksen kanssa, että täytyy voittaa. Ensimmäinen Euroopan mestaruus niistä normaalijuoksuista ja nyt sitten sekajuoksuista. Voiko niitä jotenkin verrata, kumpi niistä mahdollisesti maistuu makeammalle? Jaa. No, ehkä ensimmäinen mestaruus, silloin tuli se ennätys ja oli se nyt ehkä vähän parempi tulos kuin tänään, mutta ei niitä nyt voi kuitenkaan ihan tuloksellisesti verrata toisiinsa. Juniori-ikäisenä voi tietenkin jatkaa vielä juniorisarjoissa, mutta minkälaisella suunnitelmalla tässä lähdetään sitten jo aikuisia haastamaan? No, tänä kesänä on maailmanmestaruuskisat Ruotsissa, eli sen jälkeen sitten ehkä miesten tarinan katsotaan nyt, miten sitten lähtee ampumaan kulkemaan armeijan aikana ja sen näkee sitten. Mitä sä arvelisit, että mikä se on, niin kuin, mitä se siirtyminen miesten sarjaan merkitsee, kuinka suuri harppaus se mahdollisesti on? No luultavasti sillä tavalla, että parhaana päivänä täytyy ampua, tai jos haluaa menestyä, niin täytyy ampua sitten ihan omia ennätyksiä. Että suuri harppaus, mutta meillä on hyvä joukkue, eli varmaan ensimmäiseksi joukkueen menestystä ja sen jälkeen henkilökohtaisia mitalleita tavoittelemaan. Kiitos Sami, onnea tulevaisuutta ja etenkin siihen sitten siihen seuraavaan MM-kullametsästykseen. Kiitos paljon. Siinä siis Sami Heikkilän miettii, että hän haluaa jahdata vielä ainakin MM-kultaa junioritasolla, kun se puuttuu. Se lienee kai ihan viisas ajatus. No kyllä se on Samin kohdalla ihan realistinen ja viisas tavoite, että ollaan ajakas nuori kaveri. Ja viimeisiä vuosia kuitenkin mennään tässä hänen osalta niin juniorisarjassa ja siitä pitää ottaa kaikki ilo irti. Sami itsekin tiedostaa sen, että harppaus miesten sarjaa on sitten aika melkoinen. Mites sinä näet, että miten se pitäisi se siirtymä tehdä ja minkälaisella aikataululla sitten voi odottaa menestystä? No kyllä mä luulen, että Samin kohdalla se sujuu ihan luonnollisesti, että hän ampuu jo reeneissä ja nyt täälläkin on ampunut kansainvälisesti kovia tuloksia, että tekee vaan määrätietoisesti hommia, miten hän on tehnyt tähänkin asti ja jatkaa sitä, niin kyllä mä luulen, että se sujuu ihan luonnollisesti se siirtyminen sitten yleiseen sarjaan ja yleensä sieltä on helpompi tulla takaa yleiseen sarjaan muutaman pisteen päästä kuin se, että oltaisiin junnussa jo niin kuin ammuttu tosi kovia tuloksia ja sit odotukset on ehkä vähän ylisuuret, kun siirrytään yleiseen sarjaan. Että mä luulen, että Sami soveltuu aika nopeasti tuohon yleiseen sarjaan sitten, kun se aika on. Sinä ainakin toivotat hänet tervetulleeksi haastamaan sinut, niinkö? No kyllä, että aina on mukava ja se miesten sarjassakin taso sitten nousee tavallaan, että nyt siellä on niinku neljä kaveria suurin piirtein, joka taistelee niistä joukkuepaikoista. Ja sitten kun Sami tulee lisäksi, niin haaste on kovempaa ja sitten kyllä se nostaa kaikkien taso mun mielestä se, että kilpailu tiukkenee. Se on varmasti näin. Kiitos Christer Holmberg ja onnittelut EM-hopeasta. Kiitos.
Me lähdemme tästä seuraamaan sitten tämän miesten ilmapistoolikilpailun palkintojen jakoa. Yleisö vielä mukavasti paikoillaan täällä Vierumäen tennishallissa, jossa nämä loppukilpailut käydään, odottelee palkintojen jakoa, ja sitten tuolla areenan puolellahan käydään jo vähitellen taistelemaan naisten ilmakiväärin peruskilpailusta, jossa mukana ovat siis suomalaisista Hanna Etula, Hanna Pitkänen ja Marjo Ylikiikka. Viimeksi mainitulla jo olympiapaikka on ammuttuna ottelupuolelta pienoiskiväärillä, mutta Hanna Etula ja Hanna Pitkänen voisivat ampua Suomelle vielä kaksi paikkaa lisää onnistuessaan. Ja kuten tiedätte, finaaliin ja sen alle kuultaviin peruskilpailutunnelmiinhan palataan sitten vielä tänään myöhemmin. Mutta nyt tämän äsken nähdyn ilmapistoolikilpailun palkintojen jakoon. Sieltä tulevat kilpailun kolme parasta. Leonid Ekimovin johdolla 24-vuotias venäläinen on nuorena saavuttanut jo paljon ja lähti tänäänkin taistelemaan kolmannesta Euroopan mestaruudestaan paalupaikalta, mutta kolmas jäi vielä haaveeksi, mutta pronssia kuitenkin hänelle tästä kilpailusta palkinnoksi annetaan. Goes to Leonid Ekimov, Russia, with a total score of 684.5 points. 586 pistettä hänelle peruskilpailussa ja finaalissa 98.5 kokonaispisteet. 684. Leonid Ekimov, 24-vuotias venäläinen, vuosien 2007 ja 2008 tämän lajin Euroopan mestari, saa nyt pronssia kaulaan. Oli mukana myöskin Pekingissä, silloin olympiapistoolilla olympialaisissa neljäs ja ilmapistoolilla viides, joten merittäjä riittää myöskin suurkisojen puolelta lisää. 7 junioreiden Euroopan mestaruutta eri lajeissa, ja tuon olympiapaikkansa hän ampui vapaapistoolilla 50 metrin matkalla vuonna 2001 Kiinassa. Yusuf Dike Turkista, 39-vuotias mies, ottaa ensimmäisen arvokisamitalinsa. On ollut MM-kisoissa Münchenissä tässä lajissa viides, mutta nyt tulee Euroopan mestaruus hopeaa hienolla tuloksella, joka pohjustettiin peruskilpailun lukemin 584 ja finaalissa 101.7, yhteensä 685.7 pistettä ja sillä hopeaa. Olympiapaikkansa hän ampui Münchenin MM-kisoissa ja on mukana siis Kai Janssonin, Leonid Ekimovin ja monen muun kovan kanssa Lontoon taisteluissa. Gold medal goes to Pablo Carrera, Spain. Espanjalainen Pablo Carrera nousee nelospaikalta peruskilpailun jälkeen lukemista 584. Hienolla finaalisarjalla 103.1. Kokonaislukemiin 687.1. Tekee elämänsä kilpailun hänkin ja ottaa ensimmäisen arvokisavoittonsa. Maailman kapista on hyviä sijoituksia hänellä kyllä, mutta tänään espanjalainen on onnistunut paremmin kuin kertaakaan urallaan aikaisemmin. Ikää 25 vuotta ja hyviä ampumaurheiluvuosia vielä hänellä jäljellä tämän jälkeenkin. Nyt Espanjan kansallishymni. Ladies
air pistol, Min. Näin saivat siis miesten ilmapistoolikolmikko mitalinsa. Me lähdemme seuraavaksi täällä Vierumäellä jännittämään, miten käy sitten naisten ilmakiväärin peruskilpailussa. Meillähän on kova kolmikko mukana. Marjo Ylikiikka, Hanna Ettula ja Hanna Pitkänen. Ja tarjolla on vielä niitä olympiapaikkojakin, joten jännitettävää riittää. Tässä vähän ennakkotunnelmia tuosta tulevasta. Vierumäen EM-mitalit kiinnostavat ampujia, joten naisten ilmakivääristäkin on lupa odottaa kovatasoista kilpailua. Mukana ovat muun muassa lajin hallitseva olympiavoittaja Tsekin Katerina Emons, kuin myös hallitseva Euroopan mestari Saksan Sonja Fallschifterkin. Kaiken kaikkiaan viivalle asettuu 25 naista, jotka ovat jo lunastaneet olympiapaikan, joten taistelu mitaleista on kova. Marjo Ylikiikka puolestaan puolustaa viime vuotista EM-hopeaansa. Joo, mullahan on paljon puolustettavaa. Mulla se EM-mitali viime vuodelta, että siinä mielessä varmastikin. Sanotaan, että finaalipaikka olisi se mukava vähintään, koska sittenhän voi tapahtua taas ihan mitä tahansa. Että en mä kauheasti haluaisi vähempääkään tyytyä kyllä. Että. Ylikiikan paineita vähentää se, että hän kuuluu olympiapaikkojen lunastaneiden joukkoon. Sen sijaan Ylikiikan tapaan Pekingissä mukana olleella Hanna Etulalla on paikka vielä saavuttamatta, ja tämän päivän kisassa niitä on tarjolla vielä 4. Ja mitä todennäköisimmin, se ei vaadi finaalipaikkaa. No se on realistista, se on ihan selvä. Siitä ei varmaan niin kuin tarvi paljon enempää sitä miettiä, mutta semmoinen tietysti, että olisin toivonut, että ne paikat olisi ehkä jaettu kaikki jo viime vuonna. Että onhan tässä kisassa niin kuin muutenkin paineita jo, että tietysti kun ollaan täällä kotona, mutta että se olympiapaikka irtoaa täältä, niin se on ehkä vaan sitten hienompaa. Ja sanansa voi olla sanottavana myös Suomen kolmannella edustajalla Hanna Pitkäsellä. Vaikka polvileikkauksensa jälkeen paluuta tekevälle Pitkäselle, Lontoo ei olekaan enää niin suuri tavoite kuin ennen. Mä ajattelin ennemmin kyllä, mutta sitten mä joutuisin semmoiseen pieneen laskettelutapaturmaan. Ja siksi tavallaan mä teen nyt uutta comebackia niin sanotusti. Että mä oikeastaan teen ammuntaa nykyään niin, että mä nautin siitä ja tykkään siitä ja teen parhaani ja kyllä sieltä sitten tulee tulosta, kun on sen aika. Siinä siis suomalaisnaisten mietteitä ennen naisten ilmakivääri-kilpailua. Ja tähän lähetyksen loppuun niin palataan vielä tähän hienoon miesten ilmapistolifinaaliin.